Yeah.
Kun laulettiin tuossa, että sä suuri oot, ei vertaistasi ole, niin eikö vaan, että sitä olisi voinut jatkaa ja korottaa Jeesuksen ihmeellistä nimeä ihan vaan enemmän ja enemmän. Shalom kaikki ystävät täällä kirkossa ja siellä kuvaruutien ääressä ja myöskin radioiden ääressä. Ja tervetuloa tähän Ilpoisten piirin tilaisuuteen. Herra on hyvä ja hän on äärettömän arvollinen ja ennen kaikkea Jeesus tulkoon tänään korotetuksi. Ja meillä on myöskin tänään mielenkiintoisia, ihania ystäviä kaukaa Ugandasta, pastori Medad ja Koni Virungi. Ja tosiaan ihan heille myöskin sydämelliset tervetulon toivotukset. Ja yhden lyhyen Raamatun kohdan otan tähän ihan alkuun. Ja taas ihan kun Jumalan sana auraa sitä tietä eteenpäin. Tämä on hebrealaiskirjeen 4. luvusta, jakeet 12 ja 13. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Ja vanha Biblia 1700-luvulta sen viimeisen lauseen sanoo tällä tavalla, että on ajatusten ja sydämen aivoitusten tuomari. Se on melkein vielä vähän niin kuin voimakkaampi. Ei pelkästään tuomitsija, vaan hän on, niin kuin, se on tuomari myöskin. Eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Ja se tuo, ystävät, meidät kaikki kyllä oikeastaan aika vakavallekin paikalle. Koska psalmin kirjoittaja sanoi näin psalmissa 139, että Herra, sinä tutkit minua ja tunnet minut. Istunpa tahi minä nousen, sinä sen tiedät. Sinä ymmärrät minun ajatukseni kaukaa. Käympä tahi makaan, sinä sen havaitset. Ja kaikki minun tieni ovat sinulle tutut. Sillä katso, ei ole sanaa minun kielelläni, jota sinä, Herra, et täysin tunne. Sinä olet saartanut minut edestä ja takaa ja laskenut käteesi minun päälleni. Sen kaltainen tieto on minulle ylen ihmeellinen ja ylen korkea käsittääkseni sen. Eli vahva, väkevä, läsnä oleva Herra meidän kanssamme tänään. Ja lähdetään rukoillen liikkeelle ja Ville, tuutko mukaan rukoilemaan ja jos jaksat, niin voitaisiin tämän rukouksen aikana ihan nousta ylös. Joo, kaikkivaltias Jumala, rakas taivaan Isä. Kiitos Isä, että sä oot täällä tänään, Herra, meidän keskellä, Isä. Ja Isä, sä näet jokaisen sydämen, Isä. Sä näet, mikä se kaipuu on, Isä. Sä näet, jos on sairautta tai tuskaa tai huolta, Herra. Kiitos, Isä, että me saadaan turvata suhun ja sun rakkauteen, Isä. Ja se apu löytyy, Herra, sinun luotasi, Jeesus. Kiitos, Isä, sun ristisi voimasta, siitä suuresta rakkaudesta, Herra, jonka sä osoitit meitä kohtaan, Herra, ristillä. Ylistys, Herra, sun nimelle, Isä. Isä, täytä meidät sun rakkaudella. Isä, siunatta ilta, siuna puhujat, tekniikka, kaikki, Herra. Kiitos, Isä, mitä tuut tekemään. Isä, Jeesuksen nimessä. Isä, me korotamme tätä niin kuin ihmeellistä armoa, että Jeesuksen nimessä saamme kokoontua. Ja Isä, me tulemme avoimin sydämin
sinun kasvoisi eteen veren kautta. Ja julistamme todella, että Jeesuksen veressä kaikki syntimme on anteeksi annetut. Ja kiitos, että veren kautta pääsemme myöskin niin kuin taivaallisiin ja saamme olla sinun kasvesi edessä jotenkin niin iloisena ja onnellisena, sydän rauhaa täynnä, että Herra, sinä otat meidät avosylin vastaan. Ja sinä rakastat meitä iankaikkisella rakkaudella. Ja Kristuksessa saamme tänäänkin ammentaa sitä sanan syvyyttä ja lujuutta myöskin, joka Jumalan sanassa on. Ja Herra, sinä otat ikään kuin, niin kuin leipäpalan, joka on täsmä ravintoa ihan jokaiselle. Jokaiselle sopivan kokoinen ja sopiva annos. Ja niin, että meidän sydämemme saa vastaanottaa sen Jumalan sanan ja tulla ravituiksi. Ja Kristus itse, sinä, joka olet elävän veden lähde, niin sinä juotat meitä sillä elävällä vedellä, joka on riittävä jokaiselle. Ja kun me tulemme täyteen sitä sinun täyteyttäsi, niin saamme sanoa, että tänäänkin olemme olleet Jumalan pyhien kasvojen edessä. Ja Kristus itse, sinä olet todella meidän kanssamme niin vahvalla tavalla, sinä Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Ja kun sinun läsnäolosi täyttää meidät, niin meidän sydämemme niin kuin, ihan niin kuin myötä rakastaa Jeesus sinua. Sinä rakastat meitä, mutta me saamme myöskin sanoa, että Jeesus, me rakastamme sinua. Kiitos tästä päivästä ja tänään armon päivänä saadaan kulkea Herran hyvää suunnitelmaa eteenpäin. Ja sitten rukoillaan Isä meidän -rukous yhteisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Ja nytten on ilo kutsua tähän Konie ja Medadia. Ja meillä on ihan loistomies tulkkaamassa, Joonas Mähönen, niin ihanaa, että Joonas saatiin myöskin sinut mukaan tähän. Ja jätän nyt sitten mikrofoniin meidän vieraille. Good evening, everybody. Hyvää iltaa kaikille. Hallelujah. Hallelujah. We bring you greetings from Uganda. Tuomme terveisiä Ugandasta. I am Reverend Dr. Medad Birungi. Olen pastori Medad Birungi. I am a pastor in Kampala. Olen pastori Kampalassa. And I lead a ministry called World Shine Ministries. Ja johdan palvelutyötä, maailman kirkkauden palvelutyö. Which is an evangelistic organization, joka on evankelinen järjestö. Reaching, raising and releasing people into the kingdom of God. Tavoittain, vapauttaen ja nostaen ihmisiä Jumalan valtakuntaan. I came with my wife Connie. Tulin vaimoni Konin kanssa. Last month we celebrated 31 years in marriage. Viime vuonna juhlimme 30. ensimmäistä avioliittovuotta. And I'd like her to greet you and say something. Joten haluaisin, että hän saa vuoron sanoa jotain. Praise the Lord. Ylistys Herralle. I want to thank God so much for this evening. Haluan kiittää Jumalaa niin paljon tästä illasta. The Lord has brought us here again in Turku. Jumala on tuonut meidät taas tänne Turkuun. Turku is like my home. When I'm coming here, I am always very excited. Turku on kuin kotia. Täällä on ihana olla. This evening. Tänä iltana. My husband will deliver the main message.
mieheni antaa teille varsinaisen sanoman. But in the Bible there is a verse in Revelation that says that they overcame the devil by the word of the by the blood of the lamb. Ja Raamatussa löytyy sana ilmestyskirjasta, jossa sanotaan, että he voittivat pahan hänen suunsa sanalla. And by the word of their testimony. Ja heidän suunsa todistuksella. So I'll give you a little bit of my testimony. Joten kerron teille lyhyen pienen osan minun todistuksestani. And I want to talk about the love of Jesus. Ja haluan puhua Jeesuksen rakkaudesta. Jesus that found me when I was a very young girl. Jeesus, joka löysi minut ollessani hyvin nuori tyttö. Brought up in a family that was full of domestic violence. Ja kasvoin todella väkivaltaisessa kodissa. In a family where my father was I would use the word was a drunkard. Ja alkoholisti perheessä. In Africa we have what we call bananas and from bananas we make alcohol and that alcohol is what they drink and it makes them it is very alcoholic. Ja Afrikassa me juomme banaaniviinaa, joka sit todella sekoittaa pään. So because of that effect our family was a family of tears. Ja koska meidän perheemme oli kyynelten perhe. It was a family of hopelessness. Toivottomuuden perhe. It was a family where our children were not sure of tomorrow. Perhe, jossa lapsilla ei ollut taattua huomista. It was a family where not sure of the next meal. Perhe, jossa seuraava ateria ei ollut taattu. And so every time we were always confused. Joten joka kaiken aikaa me olimme todella hämmentyneitä. It was a family full of domestic violence. Se oli perhe täynnä väkivaltaa. My father was always fighting with my mother. Äitini, isäni tappeli jatkuvasti äitini kanssa. And if not, he was always fighting with us and beating us as children and throwing us out every night to sleep in the forest. Ja jos ei äitini kanssa, niin sitten hän humalassa tappeli ja hakkasi meitä lapsia ja heitti meidät ulos metsään nukkumaan. Because I want to thank God that while I lost hope in my family and I thought there was no hope. Haluan kiittää Jumalaa siitä, että vaikka menetin toivoni perheeseen, eikä minulla ollut enää toivoa. Jesus brought me hope. Niin Jeesus toi minulle toivoa. Because I remember even when I would go to church. Koska muistan jopa silloin, kun menin seurakuntaan. I would question God and say, God, why didn't you give me so and so as my father? Why did you give me Charles as my father? Kyseenalaistin Jumalaa ja kysyin, että miksi et antanut häntä mieluummin minulle vanhemmaksi, äidiksi tai häntä minulle isäksi. And so, whenever I would go to church other than celebrating and worshiping God, me I would be crying and full of jealousy of people that have wonderful fathers. Eli kaikkina niinä aikoina, kun muut iloitsivat ja juhli Jumalaa, niin minä olin täynnä itkua ja katkeruutta ja mietin, että miksi minulle tapahtuu näin. But I want to thank God that one day, haluan kiittää Jumalaa, että eräänä päivänä, preacher came to speak at our school. Pastori tuli puhumaan, saarnaaja tuli puhumaan meille kouluun. And he was talking of this loving father. Ja hän puhui tästä rakastavasta and isästä. And it matters like they are saying God in heaven is a loving father, but if he's like my father here, then what are they talking about? Ja minä vertasin rakastavaa Jumalaa taivaassa minun maalliseen isääni ja ihmettelin, että mitä ihmettä ne puhuu. Something told me, which I believe the Holy Spirit, he said, try this father, heavenly father, is much more than your father. Ja joku sisällä, ja tiedän sen olevan nyt pyhä henki, vakuutti minua, että kokeile tätä isää, tämä isä on paljon parempi isä. And I remember a voice telling me, this father will even help your father, he will save your father. Ja muistan Pyhän Hengen sanovan minulle, että kun uskot tähän isään, niin tämä isä auttaa myös pelastamaan sinun isän. So I committed my life to Jesus. Joten annoin elämäni Jeesukselle. And then I began a journey of praying for my family. Ja aloin sen jälkeen rukoilemaan perheeni puolesta. And I want to thank God that at some point my father stood in the church and he committed his life to God. Ja haluan kiittää Jumalaa siitä, että jossain vaiheessa isäni tuli seurakuntaan ja antoi elämänsä Jumalalle and ja Jeesukselle. And together we prayed for the entire family. Ja yhdessä rukoilemme koko loppuperheen puolesta. And my entire family committed their life to God. Ja koko perheeni antoi elämänsä Jeesukselle Jumalalle. And the love of Jesus entered our family. Ja Jeesuksen rakkaus saapui perheeseemme. The love of Jesus transformed our hearts. Jeesuksen rakkaus muutti meidän sydämemme. The love of Jesus made us open our family to be a prayer altar for the entire village. Ja Jeesuksen rakkaus avasi meidän perheen olemaan rukousalttari koko meidän kylälle. And we began to see people getting transformed in our own home. Ja näimme ihmisten muuttuvan meidän omassa kodissa. And the love of Jesus even touched us that most of us became priests in the church. Ja Jeesuksen rakkaus kosketti meitä monia niin, että useammista tuli jopa pastoreita meidän seurakunnassa. A family that was ridiculed. Perhe, joka oli naurunalainen, is now a family of priests of Jesus. On nyt Jeesuksen
pappiseurakunta, eli perhe. I am the first born and married to a priest. Olen esikoinen ja olen papin kanssa naimisissa. The lady that follows me is married to a priest. Ja äitini on myös naimisissa papin kanssa. A boy that follows heads a very big church in Kampala where I come from. Ja pojalla, heidän pojalla on your son or there. My brother. Ja minun veljelläni, heidän pojalla on iso seurakunta Kampalassa. Then another brother of mine also is a reverend in a church. Ja toinen veljistäni on myös pappi seurakunnassa. What am I trying to say? Mitä mä yritän sanoa? I'm trying to say that God can transform a situation that you think is too hard and he transforms it into something that is positive. Mitä mä yritän sanoa on se, että Jumala pystyy muuttamaan mahdottoman tilanteen, jossa ei näy olevan ratkaisua, täysin mahdolliseksi ja tuoda ratkaisu siihen. And that is what he did to my family. Ja se on se, mitä hän teki mun perheelle. And so I testify of his love. Joten mä todistan hänen rakkaudestaan. I testify of his goodness. Mä todistan hänen hyvyydestä. I testify of his transformation. Mä todistan hänen muutoksesta. I testify that let alone he even gave me a wonderful husband. Mä todistan siitä, että Jumala jopa antoi minulle upean aviomiehen. And together we started a ministry together which we call World Shine Ministries. Ja yhdessä me aloitimme palvelutyön, jota me kutsumme maailman kirkkauden palvelutyöksi. And it is a ministry that cares for the needy. Ja se on palvelutyö, joka välittää tarpeessa olevista. It does a lot of things, but we have a school. Ja se tekee monia asioita, mutta meillä on koulu. And in this school we care for orphans and the needy children to be able to go to school. Ja tässä koulussa me pidämme huolta orvoista ja tarpeen alaisista ihmisistä, jotka tarvitsee mennä kouluun. But most importantly we teach them about Jesus and what he can do in their lives. Mutta ennen kaikkea me opetetaan heille Jeesuksesta ja mitä Jumala voi tehdä heidän elämässään. When you want to support one child it takes 25 to 35 euros a month. Kun sä haluat tukea yhtä lasta, niin se ottaa noin 25-30 euroa kuukaudessa tukea heidän elämään. But in this school we've seen God transform lives of many people. Mutta tässä koulussa me ollaan nähty Jumalan muuttavan monien ihmisten elämän. Children that came in the school crying, they are now very happy and very lively. Tullessaan itkevät lapset ovat nyt täynnä iloa ja nauttivat elämästä. They have committed their lives to God and they are serving God even in school. He ovat omistaneet elämänsä Jumalalle ja palvelevat häntä jopa koulussa. So that is the Jesus that is not new here, but the Jesus that is here is the same Jesus in Uganda and is doing miracles. Ja se Jeesus, se joka ei ole teille uusi, on sama Jeesus, joka on Ugandassa ja tekee sielläkin ihmeitä. He transformed the life of a young girl like me that was about to kill myself, but the Lord touched me and I didn't kill myself and now the Lord is using me. Ja muutti myös nuoren tytön elämän, kuten minä, joka oli aikeissani tappaa itseni, mutta en sitten tappanutkaan, vaan annoin elämäni Jumalalle, joka muutti elämäni. So do you have anything that you call impossible before God? Joten onko sinulle mitään, mitä sinä kutsut mahdottomaksi Jumalan edessä? Your challenge may not be like my challenge. Ehkä sun ongelma ei ole samanlainen kuin mun ongelma. But everyone has a challenge in their lives. Mutta jokaisella on haasteita. And I want to tell you that Jesus is a specialist in challenge, dealing with challenges. Ja mä voin sanoa, että Jeesus on erikoistunut haasteiden ratkaisemiseen. I like what the angels told Sarah when she laughed when they told her she was going to produce. Mä rakastan sitä, mitä enkelit sanovat Saaralle, kun hän epäili sitä, että ei hän voisi enää lisääntyä. They asked her, is anything too hard for the Lord? He kysyivät, onko mikään liian vaikeaa Jumalalle. So we bring you a message to say there's nothing too hard for the Lord. Joten me tuomme sanoman, että mikään ei ole liian vaikeaa Jumalalle. Commit your life to Jesus. Omista elämäsi Jeesukselle. Commit your whatever is troubling your body to Jesus. Omista mikä ikinä vaivaa kehoasi Jeesukselle. Commit your children to Jesus. Omista lapsesi Jeesukselle. Commit anything to Jesus. Omista mitä tahansa Jeesukselle. And Jesus will give you a solution. Ja Jeesus antaa sulle ratkaisun. I will stop here and let my husband continue with the message. Päätän tähän ja pääsen mieheni jatkamaan sanoman kanssa. Praise the Lord. Ylistys Herralle. I want to talk about this evening. Haluan puhua tänä iltana about the Jericho revival. Jerikon herätyksestä. Most of you know that Jericho is a very big city in Israel. Monet tietää teistä, että Jericho on hyvin iso kaupunki Israelissa. And I want us to read the gospel according to Luke. Ja haluan, että luemme Luukkaan evankeliumista. Chapter 19. Luvusta 19. And we are going to read from verse 1. Jakeesta 1.
We are going to read in Finnish. Ja luemme sen suomeksi. From 1 to 10. From 1 to verse 10. Jeesus tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki sen läpi. Siellä oli mies, jonka nimi oli Sakkeus. Hän oli publikaanien esimies ja oli rikas. Hän halusi nähdä, kuka Jeesus oli, mutta ei voinut väkijoukon takia, koska oli pienikokoinen. Niinpä hän juoksi edelle ja kiipesi metsäviikuna puuhun nähdäkseen Jeesukseen, joka kulkisi siitä ohi. Tultuaan sille paikalle Jeesus katsoi ylös ja sanoi, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olla sinun kodissasi. Sakkeus tuli nopeasti alas ja otti hänet iloiten vastaan. Tämän nähdessään kaikki nurisivat sanoen, syntisen miehen luo hän meni majailemaan. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi Herralle, Katso, Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille, ja keneltä olen jotakin kiristänyt, sille maksan nelinkertaisesti takaisin. Niin Jeesus sanoi hänestä, tänään on pelastus tullut tälle perhekunnalle. Onhan hänkin Abrahamin poika. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Kiitos, Jeesus. Thank you, Jesus. You have heard people talk about revival. Olette kuulleet ihmisten puhuvan herätyksestä. Even in Uganda we had a revival in 1935. Jopa Ugandassa meillä oli herätys 1935. That revival was so powerful. Se herätys oli niin voimakas. You have heard of revivals in Finland, in Europe. Olette kuulleet herätyksistä jopa Suomessa. And we had also another revival in Uganda in the 1980s. Ja meillä oli 80-luvullakin herätys Ugandassa. And so today I want to talk about revival of a city. Joten mä haluan tänään puhua kaupungin herätyksestä. The city of Jericho. Jerikon kaupungin herätyksestä. First of all, that revival began ensinnäkin se herätys Jesus. Alkoi Jeesuksesta. Every revival. Jokainen herätys. That begins with Jesus. Joka alkaa Jeesuksesta. Becomes a successful revival. On menestynyt herätys. Because that revival is centered on the person of Jesus Christ. Koska se herätys on keskittynyt Jeesuksen persoonaan. Any revival. Jokainen herätys. That does not begin with Jesus. Joka ei ala Jeesuksesta. Is not revival. Ei ole herätys. Revival must begin with Jesus. Herätyksen tulee alkaa must Jeesuksesta. Must be centered on Jesus. Täytyy olla keskittynyt Jeesukseen. Must be led by Jesus. Täytyy olla Jeesuksen johtama. And must end in Jesus. Ja täytyy päättyä Jeesukseen. Praise the Lord. Ylistys Jumalalle. So this revival. Joten tämä herätys. The Bible says that Jesus was in Galilee and he decided to go to the city of Jericho. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että Jeesus oli Galileassa ja päätti matkustaa Jerikoon. And at that time, ja siihen aikaan, Jericho city, Jerikon kaupunki, was called a cursed city. Oli kutsuma nimeltään kirottu kaupunki. That city was cursed. Se kaupunki oli kirottu. By Joshua. Joosuan kiroama. In Joshua chapter 5 and chapter 6. Joosuan kirjassa luvussa 5 ja 6. When the people of Israel crossed the promised land. Kun Israelin kansa meni luvatun maan halki. They met the challenge of the walls of Jericho. Ja he kohtasivat Jerikon muurien haasteen. And Jericho was a very strong city then. Jerikolla oli tuolloin hyvin vahva kaupunki. It had spent 400 years without being conquered. He olivat 400 vuotta kestäneet ilman valloitusta. Very strong walls. Hyvin voimakkaat. And when the people of Israel were so scared about Jericho. Ja ollessaan hyvin pelokkaita Israelin kansa Jerikon muureista. They cried to God. He itkivät Jumalan puoleen. They cried and prayed and prayed. Itkivät ja rukoilivat jatkuvasti. And when they cried, God answered their prayers. Ja rukoillessaan Jumala vastasi heidän rukouksiin. He sent an angel of the Lord. Hän lähetti Herran enkelin heidän luokseen. Who appeared behind their tent. Joka ilmestyi heidän telttamajojensa ulkopuolelle. And some people came running and told Joshua, there is a man behind the tent. Ja jotkut miehet tulivat juoksemaan
Joosua luokse ja sanovat, että Joosua teltan ulkopuolella. He has a sword in his hand. On mies, jolla on miakka kädessään. And so Joshua ran very quickly. Joosua nopeasti juoksi. As a general he was very powerful. Ja as a general. Yes, ja kenraalina, armeijan johtajana hän oli hyvin voimakas. And he asked him, are you for us or you are against us? Who are you? Joosua kysyi enkeliltä, oletko meitä vastaan vai meidän puolellamme? Kuka sinä olet? The angel introduced himself. He said, I am the commander of the army of the Lord. Enkeli tuli ja vastasi ja sanoi, että minä olen Herran sotajoukkueen johtaja. God has sent me to help you conquer this city. Jumala on lähettänyt minut auttamaan teitä valtaamaan tämän kaupungin. And you don't need fight. Teidän ei tarvitse taistella. Mobilize a choir to go around 7 times. Organisoikaa kuoro ympäröimään ja kävelemään kaupungin ympäri 7 kertaa. And the Jericho walls are going to fall. Ja Jerikon muurit murtuvat. And all of you know what happened, those of you who read the Bible. Ja kaikki te, ketkä olette lukeneet Raamattua, tiedätte, after mitä kävi. The seventh time running around, singing. Kerran, kun he olivat juosseet, niin kaupunki, the Jericho wall fell down. Kaupungin muurit murtuivat. And there was no stone that remained. Eikä ollut kiveä jäänyt kiven päälle. And the Israelites entered the city. Ja israelilaiset astuivat kaupunkiin. And from there they conquered the whole of Canaan. Ja sieltä käsin valtasivat koko Kaanaan maan. But Jericho put a curse on that city. Joshua put a curse on that city. Ja Joshua kirosi tuon kaupungin. Anybody who rebuilds it should lose his firstborn son. Että kuka ikinä anyone who will rebuild the city must lose the firstborn. Kuka ikinä rakentaa tämän kaupungin menettää esikoisensa. And the lastborn. Ja kuopuksensa. And for 1400 years. Ja 1400 vuotta. The curse remained on the city of Jericho. Kirous oli Jerikon kaupungin yllä. Herod the Great tried to rebuild the city. Herod suuri yritti rakentaa kaupungin. He lost his firstborn son. Ja hän menetti esikoisensa. He continued, he lost his lastborn son. Hän jatkoi ja hän menetti kuopuksensa. He rebuilt it and put his palace there, but the curse remained on the city. Ja hän jatkoi sen rakentamista, mutta silti kirous pysyi kaupungin yllä. No Hebrew religious man ever went to Jericho because they considered it a cursed kukaan city, a no-go zone for righteous men and women. Kukaan uskonnollinen hebrealaismies ei mennyt kaupunkiin, koska he tiesivät, että se on kirottu kaupunki ja sinne ei tule mennä. And so the Bible says that Jesus decided to come from Galilee and go to the city of Jericho. Ja Raamattu sanoo, että Jeesus päätti lähteä Galileasta ja mennä Jerikoon. And his disciples said, no, Jericho is a cursed city. No religious leader has ever gone there. Don't. Ja opetuslapset vastustivat sitä voimakkaasti ja sanovat, että ei kukaan uskonnollinen mies ei mene siihen kirottuun kaupunkiin. Jesus insisted, I must go to Jericho. Mutta Jeesus vaatimalla vaatia sanoi, että minun täytyy mennä Jerikoon. His business of going to Jericho. Se oli hänen työnsä mennä Jerikoon. Was twofold. Number one. Ja se oli ja se piti sisällään kaksi tarkoitusta. To Jericho to break the curse of Jericho. Ja ensimmäinen oli, että hän meni ja mursi Jerikon kirouksen. And he went to Jericho because there was a man called Zacchaeus who was in need of a savior. Ja siellä oli mies nimeltä Sakkeus, joka oli pelastajan tarpeessa. And so my brothers and sisters, joten siskot ja veljeni, for any revival to take place, jokainen herätys, it must begin with Jesus. Sen on alettava Jeesuksesta. The revival of the first Jericho, ensimmäisen Jerikon herätys, began with the first Joshua. Joshua the first, you know, the name Joshua
is also called Jesus in Hebrew. Alkoi Joosuasta, ja Joosuan nimihän on Jeesus tai pelastaja hebreaksi. And revival comes when there are so many walls of Jericho in cities, the satanic walls that need to be pulled down in prayer. Ja herätys alkaa siitä, kun kaupungissa on muureja, satanistisia vastustavia muureja, jotka tulee repiä maahan. When the Israelites cried to God about the walls of Jericho. Kun Israel itki Jumalalle Jerikon muurien johdosta. God sent the commander of the army of the Lord. Jeesus lähetti armeijan johtajan enkelin. And I want to tell you people of Turku. Ja mä haluan kertoa teille Turun ihmiset. You are now the Jericho of today. Te olette tämän päivän Jeriko. There are so many walls on around niin monta, this city of Jericho. On niin monta muuria tämän Jerikon kaupungin ympärillä. There are so many satanic and demonic Jericho walls around this city. On niin monta satanistista ja demonista Jerikon muuria tämän kaupungin ympärillä. There are so many Jericho walls in many cities of Finland. On niin monta Jerikon muuria monen suomalaisen kaupungin ympärillä. That are stopping people from entering their inheritance. Joka estää ihmisten menemistä Jumalan läsnäoloon. Are breaking revival in this city and many cities. Murtavat sen herätyksen tässä ja monessa muussa kaupungissa. You need to call upon the name of the Lord. Teidän tulee kutsua Herran nimeä. You need to cry to Jesus. Teidän tulee itkeä Jeesuksen puoleen. You need to cry to God. Teidän tulee itkeä Jumalan puoleen. You need to raise many prayer altars. Teidän täytyy nostaa monta rukousalttaria. Those prayer altars will pull down every wall. Ja ne rukousalttarit vetää alas kaikki muurit. And when men and women cry to God, ja kun miehet ja naiset itkevät Jumalalle, Jericho begin crumbling. Niin Jerikon muurit murtuvat. The commander of the army of the Lord is here. Herran sotajoukon komentaja on täällä. His name is Jesus Christ, our Lord. Hänen nimi on Jeesus Kristus, Herramme ja pelastajamme. He can pull down every Jericho wall standing before you. Ja hän voi murtaa alas jokaisen Jerikon muurin, joka seisoo edessäsi. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And I declare to you, my brothers and sisters. Ja mä julistan teille, siskot ja veljet. The Jericho walls of Turku are going to fall in the name of Jesus. Jerikon muurit murtuvat Jeesuksen nimessä. And I tell you, the Jericho walls are going to fall from one city to another, one city to another. This nation is going to go through a mighty revival in the Scandinavian regions. Ja mä julistan, että kaupunki toisessa jälkeen muurit murtuja, tämä maa tulee kokemaan ennen näkemättömän herätyksen virran. Your nation has been in a hibernation like the bears. The bears. Yes, the bears hibernate during winter. But they are not dead. Teidän maa on ollut kuin karhu talviunessa. When the bears are hibernating. You may think they are dead. They are not dead. They are alive. Te luulette, että karhu on kuollut, kun se on talviunessa. Many people have said, oh, Christianity in Finland is going down. No, it's just hibernating time. For spring is coming. They are going to rise again. Monet sanovat, että Suomen kristillisyys on menossa alaspäin, mutta ei, se on vain talviunessa ja kevään saapuessa se herää taas eloon. And I declare to you that the winter tires are over, you get new tires and the Lord is going to move you fast. Ja mä julistan, että ne talviunen ajat on päättyneet ja kevään aika on alkanut, sanoo Herra. So when the Jericho walls fell, joten kun Jerikon muurit murtuivat, the first Joshua cast the city. Niin ensimmäinen Joosua kirosi kaupungin. But during the time of Joshua number 2, Jesus Christ. Mut Joosua numero kakkosen aikaina Jeesus Kristus. Yeshua, the second, did not bring a curse. He brought a blessing. Yeshua, hän toi siunauksen. And from there, when Jesus entered Jericho, he broke the curse of Jericho. Ja kun
Hän saapui Jerikoon, hän mursi Jerikon kirouksen. And from that time Jericho became a blessed city. Ja siitä ajasta eteenpäin Jerikosta tuli siunattu kaupunki. And from that time miracles began happening in Jericho. Ja siitä ajasta eteenpäin ihmeet alkoivat tapahtua Jerikossa. Bartimaeus's eyes began to be opened and many miracles that began in Jericho. Silmät alkoivat aukeamaan ja monia muita ihmeitä alkoi tapahtumaan. Because Jesus breaks every curse. Koska Jeesus murtaa jokaisen kirouksen. And witch doctors and people in the occult and satanists, they are going around cursing our cities. Ja noita tohtorit ja okkultistit ja saatanan palvojat kävelevät ympäriinsä ja kiroavat meidän kaupunkeja. Jesus Christ can break every curse. Niin Jeesus Kristus voi murtaa jokaisen kirouksen. Because he was crucified on a cursed cross. Koska hänet so that he can turn our curses into blessings. Ristiinnaulittiin kirottuun puuhun kiroukseksi, jotta hän voi kääntää meidän kiroukset siunauksiksi. And it is our responsibility as intercessors. Ja se on meidän vastuumme esirukoilijoina. As men and women of God. Jumalan miehinä ja naisina. To go praying over cities, breaking every curse on every city, on every town. Mennä ja murtaa kiroukset jokaisesta kaupungista ja kylästä. There are also many curses hovering around our families, our sons and daughters. They need to be broken in the name of Jesus. Ja meidän tyttäriemme ja poikiemme ja meidän perheidemmekin yllä leijailee monia kirouksia, jotka tulee murtaa Jeesuksen nimessä. Finland need the blessing of God flow like a river. Suomi tarvitsee Jumalan siunausta kuin jokea. God told Abraham, he said, through you Abraham, all the nations of the world shall be blessed. Jumala sanoi Abrahamille, että kaikki kansat tulevat siunatuiksi sinun kauttasi. Every curse comes from the devil, but every blessing comes from God. Jokainen kirous tulee saatanalta, mutta jokainen siunaus Jumalalta. Do you want a curse of alcohol broken, a curse of sexual immorality broken, a curse of divorce broken, and many other curses? Call upon the name of the Lord. Minkä ikinä kirouksen sä tarvit murtumaan, niin kutsu Jumalan nimeä. You can experience the blessing of God on your life and on your family and on your city. Ja sä voit kokea Jumalan siunauksen sun perheen, sun kaupungin ja sun maan ylle. Now the city of Jericho gets 4 million visitors every year. It is no longer a cursed city. Nykyaikana Jerikossa käy 4 miljoonaa ihmistä vierailevassa vuosittain. Se ei ole enää kirottu. So revival begins with Jesus. Joten herätys alkaa Jeesuksesta. And Jesus begins by breaking curses. Ja Jeesus aloittaa murtamalla kiroukset. When he releases a blessing on an area, revival breaks out. Kun hän vapauttaa siunauksen alueelle, herätys alkaa. Do you see any evil patterns in this country? Any evil patterns, things that are continuing? Näettekö te mitään jatkuvia pimeyden asioita, jotka jatkuvasti sitoo ihmisiä tässä maassa? We need to invite Jesus. Jos te näette, meidän tulee kutsua and Jeesus. Revival will break out. Ja herätys alkaa. Secondly, Jesus went to Jericho. Ja toiseksi Jeesus meni Jerikoon. To meet the need. Kohtaamaan tarpeessa olevia. Revival begins when people have a need of the Savior. Herätys alkaa, kun ihmisillä on tarve pelastajan puoleen. There was a man called Zacchaeus. Oli mies nimeltä Sakkeus. Zacchaeus was from Jericho. Sakkeus oli jerikolainen. Zacchaeus was a very rich man. Sakkeus oli hyvin rikas mies. He was a notorious sinner. Hän oli pahamaineinen publikaani. He was a despised man because he was a tax collector. Hän oli halveksittu mies, koska hän oli veronkerääjä. He was wealthy but worthless. Hän oli kaikkea muuta kuin arvoton. He was not helping people with his riches. Hän ei auttanut ihmisiä hänen rikkauksillaan. He was very rich but empty. Hän oli hyvin rikas, mutta tyhjä. His riches could not give him joy.
Hänen rikkautensa eivät voineet antaa hänelle iloa. He was rich but lonely. Hän oli rikas, mutta yksinäinen. He didn't have friends. Hänellä ei ollut ystäviä. He was rich but guilty. Ja hän oli rikas, mutta syyllinen. Because he was a thief. Koska hän oli rosvo. He was rich but peaceless. Ja hän oli rikas. Peaceless. Rikas, mutta rauhaton. There are so many people who are rich today. On niin monta rikasta ihmistä tänä päivänä. They don't have peace. Heillä ei ole rauhaa. They don't have joy. Heillä ei ole iloa. They don't have self-esteem. Heillä ei ole hyvää itsetuntoa. They are lonely. He ovat yksinäisiä. They are empty. Tyhjiä. Riches can buy you a bed, but it can't buy you sleep. Rikkaus voi ostaa sinulle sängyn, mutta ei unta. Riches can get you a woman, but cannot give you a wife. Rikkaus voi ostaa sinulle naisen, mutta ei antaa sinulle hyvää avioliittoa. Riches can buy you medicine, but cannot give you healing. Rikkaus voi ostaa sinulle lääkettä, mutta ei parantumista. When time comes, you die. Kun tulee aika, niin sinä kuolet. Any wealth without Christ. Ja kuka ikinä ilman Kristusta. Brings emptiness. Hänellä on tyhjyyttä. That's when you receive Jesus Christ. Siinä tilassa saatat vastaan Jeesuksen. The Prince of Peace. Rauhan prinssi. You can enjoy your money. Ja silloin sä voit nauttia siitä rahasta. Zacchaeus was a man of position. Zacchaeus oli mies, jolla oli hyvä asema. He was a chief tax collector. Hän oli veron kerääjien johtaja. He was a man of power. Hän oli valtaa omaava mies. All the powers in Jericho were in his hands. Kaikki valta Jerikossa oli hänen käsissään. We have so many people who are men of position. They have good jobs. Meillä on niin monta ihmistä, jotka ovat hyvässä asemassa, hyvällä työllä. They are miserable, their families are crumbling. Ja ne ovat epätoivoisia ja heidän perheensä murenee. We have men full of power. Meillä on miehiä täynnä voimaa. Financial power, political power. Taloudellista ja poliittista valtaa. But they don't have peace. Mutta heillä ei ole rauhaa. So in his heart he desired to meet Jesus. Joten hän ajatteli, että hän haluaa tavata Jeesuksen. He desired in his heart, I wish I could meet Jesus. Hän tahtoi sydämessään tavata Jeesuksen. He was told many stories about Jesus. Hänelle kerrottiin monta tarinaa Jeesuksesta. And so he desired to meet this man. Joten hän halusi tavata tämän miehen. Every revival begins with a desire. Jokainen herätys alkaa tahdosta. We pray that there may be men and women who are desiring revival. Me rukoilemme, että jokainen tarvitseva ihminen, joka rukoilee herätystä. Zacchaeus became a desperate seeker. He started seeking. Zacchaeus tuli epätoivoinen etsiä ja hän alkoi tutkia ja etsiä sydämessään. A desperate need to meet this Jesus people are talking about. Minun täytyy tavata tämä Jeesus, josta ihmiset puhuu. And his desire was heard by the ear of Jesus Christ. Ja Jeesuksen korva kuuli hänen tarpeen. Because Jesus is God, in his spirit he heard his prayer. Ja koska Jeesus on Jumala ja hänen hengessään hän kuuli tämän rukouksen. And so in our cities, joten meidän kaupungeissa, we need men and women who desire to meet Jesus. Me tarvitsemme miehiä ja naisia, jotka janoaa nähdä Jeesuksen. We must pray for a hunger for Jesus to fall upon cities. Meidän täytyy rukoilla, että nälkä Jeesuksesta täyttää kaupungit. A hunger among businessmen, among religious people, among politicians, young and old. Revival comes when there is a hunger for God. Nälkä, jonka tulee herätä bisnesmiehissä, poliitikoissa, rikkaissa, pienissä, suurissa. Herätys alkaa, kun nälkä Jumalan puoleen kasvaa. We need to pray for that hunger in Finland. Ja meidän täytyy rukoilla tämän nälän puolesta Suomessa. Not a hunger for alcohol. Ei alkoholin Not nälkää. A hunger for sex.
ei seksin nälkää, money, ei rahan nälkää, power, ei voiman nälkää, but hunger for God, vaan Jumalan nälkää. Sadly, this man had a problem. Kolmantena tällä miehellä oli ongelma. He was a short man. Hän oli lyhyt. He was not tall. Hän ei ollut korkea. So how would he see Jesus? Miten hän näkisi Jeesuksen? There was a big crowd that was following Jesus. Oli iso yleisö, joka seurasi Jeesusta. So how would he see Jesus? Miten hän tulisi näkemään Jeesuksen? My brothers and sisters. Veljeni ja siskoni. The crowd still keeps people from seeing Jesus. Yleisö estää ihmisiä näkemästä Jeesusta. Yeah, those who allow their friends to keep them from seeing Jesus. Ne, jotka antaa ystävänsä estää heitä näkemästä Jeesusta. Those who allow backsliders and Christian hypocrites to keep them away from Jesus. Joka antaa niiden tekopyhien ihmisten ympärillään estää heitä näkemästä Jeesusta. And there are people who allow their physical condition to stop them from seeing Jesus. Ja ihmisiä, jotka antavat heidän fyysisen tilansa estää heitä näkemästä Jeesusta. He was a short man. Hän oli lyhyt mies. He feared to despise himself before the people he leads. Ja hän pelkäsi, että häntä halveksitaan niiden ihmisten edessä, ketä hän johtaa. His sin was standing between him and the Lord. Hänen syntinsä seisoi hänen ja Jeesuksen välissä. But the Bible tells us, mutta Raamattu sanoo meille, that this man, Zacchaeus, että tämä mies Sakkeus, he said, I must do whatever it takes to see Jesus. Minun täytyy tehdä mitä ikinä se vaatii, että näin Jeesuksen. And therefore, ja näin ollen, he left his office when he heard that Jesus was passing through their city. Hän jätti toimistonsa kuullessaan, että Jeesus kävelee kaupungin halki. You must take a step and leave your comfort zone. Teidän täytyy ottaa askel ja poistua mukavuusalueelta. If you want revival, jossa haluat herätystä. We must pray that God will remove people from their comfort zones to desire to meet Jesus. Sun täytyy rukoilla, että Jumala poistaa ihmiset mukavuusalueeltaan kohdatakseen Jeesuksen. Your status quo. Että te ette ole. Your religion. Että teidän yleisestä ympäristöstä, teidän uskonnosta. Come out of that box. Tulkaa ulos siitä boksista. Desire to meet Jesus. Se tahto kohdata Jeesus. And revival can break out through you. Voi auttaa herätyksen murtautumaan sinun läpi. Secondly, he ran ahead of the crowd. Toisena hän juoksi sen yleisön edessä eteen. Ahead so that he could see Jesus properly when he's passing by. Yleisön edeltä, jotta hän näkisi, kun Jeesus kävelee ohi. You must run ahead of your roadblocks and hindrances. Teidän täytyy juosta kaikkien tiellä olevien kuoppien ja esteiden ohi. But the crowd became big, he could not see Jesus. Mut yleisö kasvoi suureksi, hän ei nähnyt Jeesusta. The Bible says he decided to do a foolish thing. Ja Raamattu sanoi, että hän päätti hakeutua paikkaan, josta hän näkee kaiken. And he climbed a sycamore tree. Joten hän kiipesi puuhun. So that he could see Jesus clearly. Nähdäkseen Jeesuksen selkeästi. So my brothers and sisters. Joten veljet ja siskot. Our sycamore tree now is Jesus Christ, the cross of Jesus. Meidän puu on Jeesus Kristus ristillä. There will not be a genuine revival. Ei ole aitoa herätystä. Without the cross of Jesus. Ilman Jeesuksen ristiä. The revival must be centered on the cross and the finished work on the cross of Jesus. Herätyksen täytyy keskittyä ristiin ja ristillä täytettyyn työhön. When he climbed a sycamore tree. Kun hän kiipesi puuhun. Many people laughed at him. Monet nauroivat hänelle. But he positioned himself for a miracle. Mutta hän asetti itsensä ihmettä varten. He thought, a whole commissioner general for revenue. How can I climb a tree like a little boy? Ja hän ajatteli, että miten mä voin veronmaksajien kenraalina nytten mennä puuhun kuin pikkupoika. There are some things you must do. On jotain asioita, joita tulee tehdä. If you want to see Jesus.
jotta voit nähdä Jeesuksen. A sycamore tree. Se puu is waiting for you. Odottaa sinua. To help you see Jesus properly. Jotta voit nähdä Jeesuksen selkeästi. So the seeking sinner. Joten se etsivä syntinen. When he climbed the sycamore tree. Kiipesi puuhun. He met a seeking savior. Ja hän löysi hänen etsimänsä, mitä hän etsi, pelastajansa. When Jesus went as he was walking through the city. Jeesuksen mennessä ja kävellessä kaupungin halki. And he reached where the tree was. Ja hän kurotti sinne. The Bible says puuhun. Ja Raamattu sanoo, että Jesus stopped. Jeesus pysähtyi. Hallelujah. Hallelujah. Everybody was wondering why has the master stopped. Ja kaikki ihmettelivät, miksi nyt mestari pysähtyi. They didn't know that there was somebody hiding in the branches. He eivät tienneet, että oksien lomassa piilotteli joku. And I want to tell you, my brothers and sisters. Ja haluan kertoa teille, velit ja siskot. Jesus knows where you are. Jeesus tietää, missä sinä Jesus olet. Knows your need. Jeesus tietää sun tarpeen. When he reached under the tree. Ja kun hän kurotti puuhun sen alapuolelta. He was in his heart seeking, where is this man who needs me? Ja hän ihmetteli, että missä on se mies, joka minua tarvitsee. As soon as he reached the tree. Ja kurottaessaan puuhun. The network entered, there was a connection. Niin yhteys muodostui. And he stopped. Ja hän pysähtyi. And I want to tell you, when Jesus stops in your life. Ja mä olen sanoa, että kun Jeesus pysähtyy sun elämässä. Revival begins. Herätys alkaa. He can stop in your life today. Hän voi pysähtyä sun elämässä tänään. I remember when he stopped in my life. Mä muistan, kun hän pysähtyi mun elämässä. When I was born in a polygamous family. Kun polygamous. Yes, my father had 5 wives and 32 children. Kun synnyin moniavioisiin perheeseen, isälläni oli 5 vaimoa ja 32 lasta. My father was an alcoholic. He was a fighter. He was abusive. Isäni oli hän oli juoppo, hän oli väkivaltainen. And when I was 8 years old, he abandoned us and moved in another part of the country, 200 miles away. Kun olin 8-vuotias, hän muutti toiseen osaan maata yli 300 kilometrin päähän. He left my mother with 9 children. Hän jätti äitini 9 lapsen kanssa. So we were abandoned. Joten meidät hylättiin. Rejected. Hylättiin. Poor. Köyhäksi. Without any hope. Ilman toivoa. For many, many years. Vuosien ajaksi. We ate food from dustbins. Ja söimme tomuista ruokaa. We didn't have money, we didn't go to school. Söimme roskiksista ruokaa, eikä ollut rahaa mennä kouluun, eikä muutenkaan. I tried to commit suicide 9 times. Yritin tehdä itsemurhan 9 kertaa. I took on alcohol. Käytin alkoholia. Fighting. Tappelin. I was very, very angry. Olin hyvin, hyvin vihainen. I had lost my security. Olin menettänyt turvallisuuteni. Lost my self-esteem. Menettänyt itseluottamukseni. I had lost my significance. Menettänyt merkityksellisyyteni. But when I was 20 years old. Ja 20-vuotiaana. I met Jesus Christ. Tapasin Jeesuksen Kristuksen. I didn't meet him in the church. Enkä tavannut häntä seurakunnassa. I met him in a bus. Tapasin hänet bussissa. I was in a bus. That is where Jesus stopped in my life. Olin bussissa, jossa Jeesus pysähtyi elämääni. My life. Ja hän pelasti elämäni. And I led my mother to Christ. Ja johdatin äitini Kristukselle. My 6 sisters to Jesus. Ja 6 siskoani Jeesukselle. And the Lord used me later to reconcile my parents. Ja Herra käytti minua myöhemmin, jotta vanhempani pystyivät tekemään sovinnon. After many years, my father came back home. Vuosia myöhemmin isäni tuli kotiin. He was reconciled with my mother. Ja hän sopi äitini kanssa. And the Lord restored our family. Ja Herra ennalleen asetti meidän perheen. Jesus can stop in your life. Jeesus voi pysähtyä sinun elämässä. When Jesus stopped. Ja kun Jeesus pysähtyi. He looked up in the tree. Hän katsoi ylös puuhun. And when the eyes of
a savior. Ja kun pelastajan silmät. First with the eyes of a sinner. Ensi kerran kohtasivat syntisen kanssa. Salvation began in Zacchaeus's heart. Pelastus alkoi Sakkeuksen sydämessä. There will be no revival. Ei ole herätystä. Other than that revival centered on Jesus. Kuin se, joka on keskittynyt Jeesukseen. When the eyes of a sinner, Zacchaeus. Kun syntisen Sakkeuksen silmät. In the tree. Siellä puussa. Went first with the eyes of a savior, Jesus Christ. Kohtasivat pelastajan Jeesuksen kanssa. Mr. Superpower. Niin Herra supervoimakas. Salvation began in the tree up there. Pelastus alkoi puussa. And I want to tell you, my brothers and sisters. Mä haluan kertoa teille, veljet ja siskot. That Jesus' eyes are now open. Jeesuksen silmät olivat nyt auki. Looking at you, looking at your family, looking at this city, looking at this nation. Katsoen sinuun ja perheeseesi ja katsoen tätä valtiota. Jesus did not see Zacchaeus' sin or wickedness. He saw him as a potential saint. Jeesus ei nähnyt Sakkeusta kurjana syntisenä, vaan potentiaalisena pyhänä. That encounter. Se kohtaaminen. Melted his sin away. Sulatti hänen syntinsä pois. The encounter of a seeking savior penetrated into the life of a seeking sinner. Ja se pelastusta etsivän ihmisen tarve pelastajasta mursi läpi syntisen ihmisen elämään. And revival began. Ja herätys alkoi. Revival does not begin with buildings or cars, it begins with people. Herätys ei ala rakennuksista ja autoista, the vaan Jericho ihmisistä. Revival began with one big shot, one rich man. Jerikon herätys alkoi yhdestä lyhyestä rikkaasta miehestä. Don't think that revival is for the poor only. Älä ajattele, että herätys on vain köyhille. Zacchaeus was one of the richest men in Israel. Sakkeus oli yksi Israelin rikkaimmista miehistä. But revival begins with one person. Mutta herätys alkaa yhdestä miehestä. Revival joins a group of persons. Herätys yhdistää joukon ihmisiä. Revival goes on expanding. Ja herätys jatkaa kasvua. Jesus called him by name. Jeesus kutsui hänet nimeltä. He said Zacchaeus. Hän sanoi Sakkeus. How did he know his name? Miten hän tiesi hänen nimen? Jesus knows your name. Jeesus tietää sun nimen. He knows the problem you are going through. Hän tietää, mitä sä käyt läpi. Would you have a desire to see him? Ja sun tahdon nähdä hänet. Some of you have known him, but you know you have backslidden. Monet teistä tuntee hänet, mutta you know your addictions, you know your failures. Hän tietää teidän addiktiot ja teidän epäonnistumiset. Would you desire to have a new encounter with him? Ja sun janon saada uusi kohtaaminen hänen kanssaan. He knows your name. Hän tuntee sut nimeltä. The name Zacchaeus means righteous, the righteous one. Nimi Sakkeus tarkoittaa vanhurskasta. But he had misused his name, he became a thief. Mutta hän oli hylännyt nimensä he ja hänestä became tuli corrupt. Hänestä tuli korruptoitunut. He became selfish. Hänestä tuli itsekäs. Jesus called him by his name. Jeesus kutsui hänet righteous one. Righteous vanhurskas. One. Righteous one. Vanhurskas. What a wonderful voice. Righteous one. Come down. Upea ääni. Vanhurskas, tule alas. God wants to redeem your name. Herra haluaa ennallistaa sinun nimesi. He said, come down. Hän sanoi, quickly. Tule nopeasti alas. It was an urgent call. Urgent call. Se oli hätäpyyntö. He said, make haste, climb down quickly. Hän sanoi, tule nopeasti ja kiipeä alas puusta. And this urgent call is still urgent today in Finland. Ja tämä hätäkutsu on vielä voimassa Suomelle. The Lord may come anytime. He's calling men and women. Herra voi tulla pikaisesti ja hän kutsuu climb ihmisiä. Climb down to the Savior. Kiivetkää alas pelastajan luokse. It was an unmistakable call. Se oli kutsu, jonka hän otti vastaan. Because the name was specific, he said, Zacchaeus,
climbed down. So it was unmistakable. It was not, Jesus was not calling anybody but him. Ja se ei ollut vain mikä tahansa kutsu, vaan se oli kutsu suoraan hänelle nimeltä kutsuttuna. Jesus has interest in you. Jeesus on kiinnostunut susta. He has interest in men and women of this city. Hän on kiinnostunut tämän kaupungin miehistä ja naisista. He is after your heart. Hän on sun sydämen perään. He wants to save you by his grace. Hän haluaa pelastaa sut hänen armollaan. And through you, ja sun kautta he can save the whole town. Hän voi pelastaa koko kaupungin. Hallelujah. Hallelujah. So Zacchaeus responded very well. Joten Sakkeus ajatteli, että by an act of obedience, että kuuliaisuuden kautta he climbed down. Hän tuli alas. There will be no revival without obedience to the voice of God. Ei ole herätystä ilman kuuliaisuutta Jumalan äänelle. Let's pray for men and women in this city to obey the voice of the Lord. Rukoillaan, että tämän kaupungin miehet ja naiset kuuntelee Jumalan ääntä. The Bible says every knee shall bow. Raamattu sanoo, että jokainen polvi taipuu. The knees in heaven, the knees on earth, and the knees under the earth. Polvet taivaassa, polvet maan päällä ja polvet maan alla. Every knee means every knee. Jokainen polvi tarkoittaa jokaista polvea. So if you don't bow now willingly, joten jos me ei polvistuta nyt vapaaehtoisesti, when you die, you will bow forcefully. Niin kun sä kuolet, niin sä kumarrat pakotetusti. Because the knees in hell will also bow. Koska polvet helvetissäkin kumartavat, myös taivaassa. Let's pray that God will release obedience to his word. Rukoillaan, että Jumala nostaa kuuliaisuutta hänen sanalleen. People have rebelled away from the voice of God. Ihmiset ovat kaikonneet ja hylänneet Jumalan sanan. Finland needs to hear the voice of God. Suomen täytyy kuulla Jumalan ääni. And Finland shall be saved by the blood of Jesus. Ja Suomi pelastuu Jeesuksen veren kautta. You will not escape. Te ette pakene. You better get saved willingly. Teidän tulee pelastua tahtoen. Many people. Monet ihmiset. Who were so stubborn. Jotka on niin uppiniskaisia. When coronavirus came. Kun koronavirus tuli. It squeezed the whole world. Ja se puristi koko maailman. Those who trusted traveling in the air transport was closed. Ja ne, jotka luottivat, niin yhtäkkiä ilmamatkailu suljettiin. Football stadiums closed. Jalkapallostadionit suljettiin. Churches closed. Seurakunnat suljettiin. Many social centers closed. Monet sosiaalikeskukset and suljettiin. These lockdowns, they affected many, many nations. Ja sulut koskivat monia kansoja. Obey the voice of the Lord. Tottele Jumalan ääntä. He can shut down all your systems in one day. Hän voi sammuttaa kaikki sinun järjestelmäsi yhdessä päivässä. Zacchaeus had an open heart. Sakkeuksella oli avoin sydän. The Bible says he climbed down freely. Raamattu sanoi, että hän tuli vapaaehtoisesti. And received Jesus gladly. Ja otti vastaan Jumalan Jeesuksen. There was obvious joy in the heart. Oli selvä ilo sydämessä. Revival begins in the heart. Herätys alkaa sydämessä. Because the heart of the problem is the problem of the heart. Koska sydämen ongelma on Jesus ongelma sydämessä. Is a specialist in hearts. Ja Jeesus on erikoistunut sydämiin. The first thing Zacchaeus received when he climbed down was the joy of the Lord. Ensimmäinen asia, mitä Sakkeus sai, kun hän tuli alas, he received Herran ilo. Joyfully. Hän otti hänet vastaan iloiten. And he took him to his home filled with joy. Ja hän otti hänet kotiinsa täynnä iloa. Revival brings joy. Herätys tuo iloa. In people's lives. Ihmisten elämään. Brings joy. Tuo iloa. In people's marriages. Ihmisten avioliittoon. Brings joy. Tuo iloa. At workplaces. Työpaikoille. Brings joy. In the church.
seurakuntiin. Zacchaeus Sakkeus was filled with joy. Oli täynnä iloa. The arms of the master were open for him. Ja mestarin kädet olivat avoinna hänelle. And he received the master joyfully. Ja hän otti mestarin vastaan iloiten. And he went home with shouts of joy. Ja hän meni kotiin huutaen ilosta. Smiling for the first time. Iloiten ensimmäistä kertaa. If you want joy in your life, jos haluat iloa sun elämään. You want joy in your church, jos haluat iloa sun seurakuntaan. You want joy in your family, jos haluat iloa sun perheeseen. Try Jesus. Yritä Jeesusta. Jesus Christ has contagious joy. Jeesuksella on jatkuvaa He has iloa. Magnetic joy. Hänellä on magneettista iloa. He gave me the joy in my heart. Hän antaa minulle ilon sydämessä. He gave me joy in my marriage for 31 years. Hän antoi minulle iloa avioliitossani 31 vuoden ajan. And there are men and women who hate revival. Ja on miehiä ja naisia, jotka haluaa herätyksen. They started complaining, Jesus has visited a sinner. Ja hän alkoi valittamaan, että Jeesus tuli syntisen luokseen. He has gone to the house of a sinner. Hän on mennyt syntisen kotiin. Don't worry, there will be men who will oppose revival. Älä välitä, on ihmisiä, jotka vastustaa herätystä. Who will oppose prayer. Ihmisiä, jotka vastustaa rukousta. Who will oppose the power of the Holy Spirit in the church. Ihmisiä, jotka vastustaa Pyhän Hengen voimaa seurakunnassa. Who will oppose spiritual gifts. Miehiä ja naisia, jotka vastustaa hengellisiä lahjoja. Women who will oppose churches working together. Miehiä ja naisia, jotka vastustaa seurakuntia toimimasta yhdessä. Zacchaeus says, I don't care what you are saying. Sakkeus sanoo, että minua ei kiinnosta, mitä te puhutte. As long as the Savior is my guest in my house. Niin kauan kuin pelastaja on minun vieras. All I need is Jesus. Kaikki mitä minä tarvitsen on Blessed Jeesus. Blessed be the name of the Lord. Olkoon Herran nimi siunattu. And when Zacchaeus invited Jesus in his home. Ja kun Sakkeus kutsui Jeesuksen kotiinsa. Joy entered his home. Ilo tuli hänen kotiinsa. And when they were on the table eating. Ja kun he söivät. Zacchaeus stood. Sakkeus nousi. And he confessed his sins. Ja hän tunnusti hänen syntiinsä. He said, I have been a thief. Hän sanoi, että olen ollut rosvo. I am going to pay back. Ja maksan nyt takaisin. Four times. Nelinkertaisesti. Men and women I cheated. Se määrä, mitä varastin. Revival brings repentance. Herätys tuo parannuksen tekoa. Brings confession of sin. Herätys tuo syntien anteeksiannon ja tunnustuksen. And then revival brings change. Ja herätys tuo muutosta. Zacchaeus said from today. Ja Sakkeus sanoi, että tänä päivänä. I have been selfish. I have been self-centered. Olen ollut itsekäs ja itsekeskeinen. I am going to pay back. Ja aion maksaa takaisin. Four times. Nelinkertaisesti. And give my wealth to the poor. Ja antaa köyhille. And the mercy of Christ was on his home. Ja Kristuksen armo oli hänen kodissaan. Jesus said salvation. Jeesus sanoi, että pelastus on tullut tähän perhekuntaan. If you want salvation for our homes. Jos haluatte perhekuntaanne pelastuksen. Our offices. Toimistoihimme. We need to invite Jesus. Meidän tulee kutsua Jeesus. Revival does not affect you alone. Herätys ei koske sinua yksin. It even affects your family. Se jopa vaikuttaa sun perheeseen, sun työpaikkaan. And the mission of Jesus was accomplished. Ja Jeesuksen työ on silloin täyttynyt. Jesus said, "The Son of Man came to seek and to save." That which was lost. Jeesus sanoi, että ihmisen poika on tullut etsimään sitä, mikä on ollut kadoksissa. Because this man is also a descendant of Abraham. Koska tämä mies on myös Abrahamin jälkeläinen. And finally there was a revival in the city. Ja viimeinkin tuli herätys kaupunkiin. Following days, Zacchaeus went back to his office. Ja seuraavana päivänä Sakkeus meni toimistoonsa. He started telling everybody about Jesus. Ja antoi kertoa kaikille Jeesuksesta. Boldly and powerfully. Hyvin rohkeasti ja voimakkaasti. Confessing his sins to everybody. Alkoi julistamaan syntejään toisille. He restored what he had stolen. Hän julisti ja kertoi, mitä hän on varastanut. And paid people.
maksoi ihmisille. He started feeding the poor, the orphans and the widows. Ja hän alkoi ruokkimaan köyhät ja orvot ja lesket. He stopped his behavior of corruption and he became a man of integrity. Ja hän lopetti korruptoituneen käytöksen ja hänestä tuli asianmukainen mies. And he led many people to Jesus. Ja hän johdatti monia Jeesukselle. He started witnessing at his workplace. Ja hän aloitti työpaikastaan. Witnessed to the rich people. Joka johti rikkaiden luokse. He became a marketplace evangelist. Ja hänestä tuli tori evankelista. And it is said in the traditions of Israel. Ja hänet pelastettiin Israelin traditioissa. So powerful. Ja siellä todistettiin, että mies oli niin voimallinen. Together with Bartimaeus, who also had his healing in Jericho. Yhdessä Bartimaeuksen kanssa, jolla oli myös pelastuminen ja parantuminen Jerikossa ja monien muiden kanssa. They spread the Jericho revival. Ne levittivät Jerikon herätystä. That affected the whole city of Jericho. Joka vaikutti koko Jerikon kaupungissa. And even after the death and resurrection of Jesus. Ja jopa Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen. They planted many churches in Jericho. Ne perusti monia seurakuntia Jerikoon. And Zacchaeus became the first bishop of Jericho. Ja Sakkeuksesta tuli Jerikon ensimmäinen piispa. Even as I talk to you now, there is a church built in Jericho called Saint Zacchaeus. Ja tälläkin hetkellä Jerikossa on semmoinen seurakunta, joka nimi Jericho on Sakkeuksen seurakunta. That everybody who goes to Israel wants to go to Jericho to see the sycamore tree and where Zacchaeus lived. Ja se johti siihen, että jokainen, joka menee Jerikoon, haluaa nähdä tämän puun so, ja sen seurakunnan. I want to end by saying from one man. Ja haluan päättää sanoen, että yksi kuukausi. A terrible sinner. Yhdessä kuukaudessa hirveä syntinen. But rich. Ja mutta rikas. When he got saved. Kun hän pelastui. His household got saved. Hänen koko perhekuntansa pelastui. And the entire city of Jericho experienced revival. Ja koko Jerikon kaupunki koki herätyksen. Don't wait for revival to break from trees. It begins with the person. Älä odota, että herätys alkaa puusta, se alkaa I pray ihmisestä. That God will meet this city. Ja rukoile, että Jumala kohtaa tämän and kaupungin. Save one person or two persons or three persons. Ja pelastaa yksi, kaksi tai kolme ihmistä. Who will catch the fire of revival. Jotka nappaa sen herätyksen tulen. And take it to the entire city. Ja vie sen koko kaupungin ympäri. And from this city. Ja tästä kaupungista. Fire can go to all the corners of this nation. Tuli voi mennä jokaiseen tämän maailman kolkkaan. And to the nations of the world. Ja kaikkialle maailmaan. Turku can become a spiritual food basket for all nations of the world. Turusta voi tulla hedelmäkori koko maailmalle. Zacchaeus was alone. Sakkeus oli yksin. You are many. You are so many in the church. Oli niin monia seurakunnassa. If revival began with one person. Jos herätys now you yhdestä, are many. Nyt täällä on paljon. Catch the fire. Ottakaa se tuli. And take revival to the nations of the world. Ja viekää herätys kaikkialle maailmaan. God bless you abundantly, exceedingly. Jumalan siunausta valtavasti. Let there be a Turku revival now. Olkoon Turun herätys nyt. It begins with Jesus and ends with Jesus. Se alkaa ja päättyy Jeesukseen. It begins with one person and ends with the whole alkaa city, the whole generation. Yhdestä ihmisestä päättyy koko kansaan. God bless you, have a wonderful time. Jumalan siunausta, hyvää kiitos aikaa. Kiitos Jeesus, kiitos paljon. Kiitos pastori Medad hyvästä sanasta ja kyllä tämä, että ajattelepa, puu odottaa sinua, jotta sinä voisit nähdä Jeesuksen. Ja taas toisaalta, että Jeesus tietää, missä sinä olet. Ja kyllä tämä myöskin, josta toi pastori Medad sanoi, että Jeesus näki Sakkeuksen ei syntisenä, vaan potentiaalisena pyhänä, että voitko sinä nähdä niitä ystäviä, jotka sinun lähelläsi on, ei syntisenä, vaan potentiaalisena pyhinä. Mutta nyt saadaan laulaa yhdessä pari laulua.
No niin, ja hypätään tällä kertaa kiitosaiheet seuraavaan kertaan. Ja nyt tosiaan, kun he tekevät myöskin semmoista tosi arvokasta orpolapsityötä, niin tuolla takapöydällä, missä on nämä rukouspyyntölaatikot ja muuta, niin siellä on lista. Ja sitten siellä on erilaisten orpolapsien nimiä. Ja voi sieltä valita semmoisen lapsen, jota haluaa kannattaa. Ja sitten laittaa hänen niin kuin nimensä, ja oliko se Joonas myöskin niin, että lapsen nimi ja sitten se oma nimi ja omat yhteystiedot. Ja se oli kuitenkin pieni summa kuukaudessa, mutta sillä tavalla niin kuin yksi lapsi taas pääsee eteenpäin. Ja mä uskon, että orpolapsityö on yksi ja Jeesuksen sydämellä rakkaana oleva työ. Että Jeesus on lasten ystävä. Ja tällä tavalla me voidaan myöskin tukea eteenpäin. Ja voisin oikeastaan, kun on sointuystävä, hän on kutonut ihan tuhansia, tulkkaatko se Joona myöskin, Konielle ja Medadille. Niin tämä ystävä tosiaan, hän on kutonut tuhansia pieniä nuttuja Ugandan orpolapsille. Eli hän on tehnyt tämmöistä niin kuin arvokasta työtä, että monella tavalla voidaan tosiaan auttaa, mutta nyt tosiaan voi näin, että saa tavallaan oman lapsukaisen kannatettavaksi sitten. Mutta tuletteko nyt mukaan, Konia ja Medard ja Joonas, niin rukoillaan näiden esirukouspyyntien puolesta. So these are prayer requests, so let's pray first for them, and then lay hands on the clothes. Okay. Father, in the name of Jesus, we want to thank you for this evening that you've given us in this place. Isä, me kiitetään sinua Jeesuksen nimessä tästä illasta, minkä olet antanut meille. And Father, we know you are present in this place. Ja me tiedämme, että sinä olet mukana tässä. Thank you for all your promises in your word that you will be with us, King of Glory. Kiitos kaikista sun lupauksista ja siitä, että me saamme nauttia sinun kirkkaudesta. And thank you Jesus that you told us that if we have faith as little as a mustard seed. Kiitos Jeesus, että sä kerroit meille, että vaikka meillä olisi uskoa vain sinapin siemenen verran. We shall command a mountain and say, mountain, move and go into the valley. Niin me käsketään vuorta ja vuori lentää mereen. And the Bible says that if we don't doubt, it shall be so. Ja Raamattu sanoo, että jos me emme epäile, niin näin tapahtuu. Father, we want to believe that you are still God on the throne. Isä, me uskomme, että sinä olet vieläkin Jumala valtaistuimella. And we believe that you have control over every situation. Ja me uskomme, että sinulla on valta kaikkien tilanteiden yli. Father, I want to thank you for each one of us that is gathered here in this place. Isä, haluamme kiittää jokaisesta ihmisestä, joka on täällä. Specifically, I want to thank you for these prayer needs that are here in this box. Erityisesti näiden rukouspyyntöjen puolesta, jotka on tässä laatikossa. The people that brought this King of Glory have faith in you. Nämä ihmiset, jotka ovat laittaneet toivonsa sinuun kirkkauden kuninkaaseen. Now I pray that you touch each one at their point of need. Nyt rukoilen, että kosketat joka ikisen heidän tarvetta. I pray that those who need healing will be healed in the name of Jesus. Rukoilen, että jokainen, joka tarvii parantumista, paranee Jeesuksen nimessä. I pray that those who need emotional healing shall be touched by your blood. Rukoilen, että jotka tarvitsevat emotionaalista parantumista, tulevat sinun veren koskettamaksi. I pray that those who have brought in needs about their children shall be restored by you. Ja ne ihmiset, jotka ovat tuoneet lapsensa rukouspyyntönä, niin heidän lapsensa kohtaavat sinut. I pray that those who have brought in prayer requests about their marriages, those marriages will be restored by you. Rukoilen, että he, jotka ovat tuoneet avioliittonsa rukouspyyntönä, niin heidän avioliittonsa ennallistuu. I pray that you give these people your peace that passes human understanding. Rukoilen, että annat heille rauhan, joka ylittää ihmisen ymmärryksen. I pray that the joy of the Lord will be their strength.
rukoilen, että Jumalan ilo on heidän vahvuutensa. I pray that those who need jobs, my Father, you shall provide jobs to them. Rukoilen, että he, jotka tarvitsevat työtä, niin sinä annat heille työtä. I am not mentioning everything in this box, but Lord, I know you know. En pysty kaikkea mainitsemaan tässä laatikossa, mutta tiedän, että sinä, Herra, tiedät. So touch each individual according to their needs, King of Glory. Että kosketa jokaista yksilöllisesti. And I pray against every power of darkness. Ja rukoilen, että jokainen pimeyden voima, that never wants us to progress, joka ei halua meidän edistyvän, that wants people to be sick, ja haluavat ihmisen that pysyvän brings sairaana, disunity in families, ja tuo erillisyyttä perheissä, that wants children to be stubborn, ja haluaa lapsien olla itsekkäitä. I come against those powers in the name of Jesus. Tulen näitä voimia kohtaan Jeesuksen nimessä. I rebuke them and silence them in the mighty name of Jesus. Nuhtelen heitä ja sanon, että siunatko I Jumala näitä ihmisiä. Every scheme of the enemy. Tulen jokaista vihollisen juonta vastaan. Every plot of the enemy. Jokaista vihollisen metkua vastaan. Jokaista saatanan voimaa vastaan. Ja rukoilen, että sinun läsnäolosi on Turussa Jeesuksen nimessä. Että sinun kirkkautesi nähdään perheessä. Että sinun kirkkautesi nähdään tämän näiden ihmisten työpaikoilla. Että sinun kirkkautesi on näiden ihmisten lapsien yllä. Että he menevät kirkkaudesta kirkkauteen Jeesuksen nimessä. Most importantly, I pray that you touch them. Ja ennen kaikkea pyydän, että kosketat heitä. That you save them. Pelastat heidät. That you show them the way. Näytät heille tien. That you bring revival in this place. Ja tuot herätyksen tähän paikkaan. And like the speaker has said, it begins with individuals. Ja anna tämän herätyksen alkaa yksilöistä. I pray that you touch every individual in this place. Rukoilen, että kosketat jokaista yksilöä tässä that paikassa. That people will begin to repent of their sins. Että ihmiset alkavat tekemään parannusta that synneistään. That people will begin to seek your face. Että ihmiset alkavat etsimään sinun kasvoja. That people will begin to be in your presence. Että ihmiset alkavat viettämään aikaa sinun läsnäolossa. For you tell us that those who seek you shall find you. Koska sinä sanot, että kuka ikinä sinua etsii löytää. I pray that there will be transformation in Turku. Rukoilen, että Turku muuttuu. That Turku will be a center of revival. Että Turku on herätyksen keskus. That many people will come will be attracted to Turku because of the revival. Monet ihmiset, jotka tulevat Turkuun, niin tulevat herätyksen koskettaviksi. And I pray specifically for this church that we are in. Ja rukoilen erityisesti tämän kirkon puolesta, jossa me that olemme. That you will visit them once again. Että kohtaat heitä taas kerran. Father, we need your presence in this church. Me tarvitsemme, Herra, sinun läsnäolon tässä because kirkossa. Because if you are not present, then there's nothing that can be done. Koska jos et ole läsnä, niin mitään ei ole tehtävissä. You tell us in your word in John chapter 15 that without you we cannot do anything. Niin kuin Johannes 15, ilman sinua me emme voi tehdä so mitään. So we want your presence. We pray for your presence every time. Että me rukoilemme sinun läsnäoloasi joka like kerta. Like Moses prayed when he said, if you are not going with us, then we are not going. Ja että rukous on, että jos et mene, Herra, meidän kanssa, me emme mene. Father, be present here. Ole läsnä täällä. Let your glory shine here. Anna läsnäolosi kirkastua let your glory shine on the face of each person in this place. Kirkastukoon kasvosi kaikkien ihmisten puoleen, jotka ovat let täällä. Let those who meet them outside see them as your disciples. Ja jotka ovat kokevat ulkopuolisia kokevat itsensä opetuslapsiksi. Let whoever comes in this church crying go out smiling. Että joka ikinä tulee tänne itkien niin näkee Jumalan hymyillen. Let everybody who comes in this church with a problem go out with a solution. Joka ikinä tulee tänne ongelman kanssa lähtee ratkaisun kanssa. Let everybody who comes in this church who doesn't produce go out with shouts of joy because they are going to produce. Ja kuka ikinä tänne tulee ja ei tuota ilon huutoja, niin alkaa iloitsemaan huutaen. Let families which are on the verge of divorce when they come into this place, let there be restoration and unity. Ja perheet, jotka on avioeron partaalla, tulee tänne ja lähtevät täysin ennallistettuna. Let your glory shine here, Jesus. Anna kirkkautesi paistaa täällä, Jeesus. We worship you, Lord. Me palvomme sinua, Herra. We give you praise. Me annamme sinulle ylistyksen. Anna sinulle kunnian. We honor you. Ja me kunnioitamme sinua, here, koska olet täällä. In Jesus name we pray. Jeesuksen nimessä rukoilemme. Amen. Amen. And Father, we thank you. Ja Isä, me kiitämme sinua. Because you are Mr. Superpower. Koska sinä olet Herra supervoima.
There's no power beyond your power. Ei ole mitään voimaa, joka on ohitse sinun. So Father, we invite you. Te Isä, me kutsumme sinut. That you come in power. Että tulet voimalla. Uproot. Murtaudut. Ja murskaat. Pull down. Revit alas. Every power. Kaikki voimat. Hovering around this city. Jotka leijailet tämän kaupungin yllä. You prosperity over Turku, we pull down in the name of Jesus. Turun henkivalta, me revimme sinut alas Jeesuksen nimessä. Every stronghold. Jokainen linnake. Governing this city. Joka hallitsee tätä kaupunkia. Governing the waters. Joka hallitsee vesiä. Governing the skies. Joka hallitsee ilmaa. We pull down in the name. Me vedämme sinut alas Jeesuksen nimessä. Let every demon. Anna jokaisen demonin. In this city. Jokaisen catch demonin fire, tässä. Catch fire, catch fire. Tuo täyteen tulta. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Demons from the water. Jokainen catch veden fire, henki. Syty tuleen. From the forests. Jokainen catch metsän fire, henki. Catch fire. Syty tuleen. Demons of depression. Jokainen and masennuksen catch henki. Fire, catch syty fire. Tuleen. Let every chain be broken. Jokaisen kahleen murtua Jeesuksen nimessä. Let every bondage. Anna jokaisen every kahleen. Cast. Jokaisen kirouksen broken in the name murtua Jeesuksen nimessä. Let the powers of occultism. Anna jokainen okkultismin voima. Satanic agents. Saatanallisen suunnitelman. Devil worshippers. Paholaisen palvojan. Let all those powers. Kaikkien noiden voimien broken in the name of murtua Jeesuksen nimessä. Every power of war. Jokainen sodan voima. Rumbling around Scandinavian countries. Joka vierailee Skandinavian yllä. Me vedämme sinut alas Jeesuksen nimessä. We pray that the Lord will release peace. Rukoilemme, että Jumala vapauttaa rauhansa. Pray that God will stop every war. Rukoilemme, että Jumala pysäyttää jokaisen sodan. Bring peace. Ja tuo rauhan in these nations. Tähän valtioon. And I pray. Ja rukoilen. These items. Näiden liinojen puolesta. People are going to take away. Että kun ihmisten luokse viedään. Let them be anointed. Anna niiden olla voideltu. By the power of God. Jumalan voimasta. To bring healing. Tuomaan parantuminen. To perform miracles. Suori toteuttamaan ihmeitä. And wonders. Ja ihmeitä. Bless every person here. Siunaa jokainen ihminen täällä. Bless every person who will take. Siunaa jokainen ihmisen, joka on Jeesuksen nimessä. Ja Jeesuksen voima, joka pelasti Sakkeuksen. Anna sen voiman mennä sinne, mihin nämä liinat menee. Täydellinen parantuminen Jeesuksen nimessä. Isä, me rukoilemme herätystä. Me rukoilemme jokaisen ihmisen puolesta täällä. Let them get the Zacchaeus anointing. Anna heidän kantaa Sakkeuksen voitelua. Of receiving Jesus Christ. Vastaanottaa Jeesus Kristus. Of confessing sins. Tunnustaen synnit. Of salvation for them and their families. Pelastukseksi heille ja perheelleensä. Of salvation for cities. Pelastukseksi kaupungeille. And offices. Ja toimistoille. Ja työpaikoille. Let that sycamore tree anointing. Anna sen puuhunkiipeämisen voitelun vapautua every person here, ja vetää jokainen ihminen täällä, so that we can go out with power, jotta voimme lähteä ulos voimassa to go and be carriers of revival. Ja mennä ja olla herätyksen kantajia. I pray for the anointing of a desire. Rukoilen janon voitelua, that was in Zacchaeus to see Jesus. Joka oli Sakkeuksessa nähdä Jeesus. Let there be a desire. Olkoon halu in every soul jokaisessa sielussa to meet Jesus. Kohdata Jeesus. Let there be a cry. Olkoon itku to meet Jesus. Kohdata Jeesus. And let everybody climb down. Anna jokaisen kiivetä alas puusta. And receive Jesus in jotta vastaa Jeesus heidän elämässään. We pray for this group. Rukoilen tämän we porukan pray puolesta. For this ministry. Tämän palvelutyön puolesta. We know that the Lord has been taking away generals. Tiedämme, että Herra on ottanut kenraaleja
pois, jotka johtivat who tätä porukkaa, jotka olivat tämän liikkeen johtajia. Let new ones arise. Anna uusien nousta, who is the same anointing, jolla on sama voitelu. Let this movement bring revival. Anna tämän liikkeen tuoda herätys jokaiseen tämän kaupungin nurkkaan Jeesuksen nimessä. Arise! Nouskaa! Arise, arise, arise! Nouskaa, nouskaa! Arise and shine! Nouskaa, alkaa kirkkaata! Your light has come. Sinun valosi on tullut. You are the ambassadors of revival. Olette herätyksen suurlähettiläitä. Catch the fire! Ottakaa tuli. Run with it. Juoskaa sen kanssa. Run with Jesus. Juoskaa Jeesuksen kanssa. And this city will be saved. Ja tämä kaupunki pelastuu. We thank you, Lord. Me kiitämme sua, Herra. That this city will be saved. Tämä kaupunki pelastuu. That Turku will once again lead. Et Turku taas kerran. This Scandinavian region. Johtaa kansiaan, Skandinaavian alueita väkevässä Jumalan liikkeessä, väkevässä hengen liikkeessä, joka tuo herätyksen tähän kansaan. Ja me kiitämme ja siunaamme sinua. Ja me siunaamme näitä liinoja ja näitä rukoustoiveita. Let them be filled with the presence and olkoon blessing of God. Täynnä Jumalan siunausta ja läsnäoloa. Let everybody who has written on these prayers. Anna jokaisen, joka on kirjoitettu näihin rukouksiin. Everybody who receive. Jokainen, joka ottaa vastaan. These handkerchiefs, let the blessing of God vapautua Jumalan läsnäoloon. And we thank you for the leadership. Me kiitämme johtajista. Of this movement. Tämän liikkeen johtajista. Let the anointing of God. Olkoon Jumalan voitelu. The wisdom of God. Jumalan viisaus. The word of knowledge. Ja tiedon sana. And the spirit of discernment. Ja hengen erottamisen henki olla vapautettu heille. As they lead this movement. Kun he lähtevät into a mighty revival. Väkevään herätykseen. Like the Jericho revival. Niin kuin Jerikon herätys. We bless you in Jesus' name. Me siunaamme sinua Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Joo, ja Isä Jeesuksen nimessä mä rukoilen jokaisen radiokuulijan, jokaisen TV-kuulijan, jokaisen täällä paikalla olevan puolesta. Mä sidon kaikki sairauden henget. Mä sidon jokaisen riippuvuuden hengen. Mä sidon jokaisen masennuksen hengen. Mä sidon jokaisen köyhyyden hengen. Ja mä sidon jokaisen hengen, joka ei tunnusta Jeesusta lihaan tulleeksi Jumalan pojaksi. Ja mä käsken teidän lähteä näiden ihmisten elämästä nyt Jeesuksen nimessä ja veressä. Mä murran jokaisen sukukirouksen, jokaisen saatanan laitteen, mikä demoniset voimat on asettanut näiden ihmisten mieleen, näiden ihmisten elämään, näiden ihmisten talouteen, näiden ihmisten terveyteen, näiden ihmisten perheeseen. Murtukaa nyt. Mä vapautan Jumalan parantavan voitelun. Mä kiitän siitä. Jokainen sairaus, jokainen kipu, jokainen särky, joka ikinen puutoksen tila täyttyy Jumalan ylitsevuotavasta armosta. Ja mä kiitän siitä, että me kuullaan rukousvastauksia ja todistuksia Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Ja Isä, me ylistämme sinun hyvyyttäsi. And Father, we praise your goodness. Sinun ihmeellistä läsnäoloasi ja apuasi. Ja Herra, kiitos, että todella nämä rukouspyynnöt muuttuvat kiitosaiheiksi. Ja sitten on pari tiedon sanaa. Jonkun polvi on ollut ihan mahdottoman pitkään ja mahdottoman kipeä. Ja olet ajatellut, että ei tähän kyllä mitään korjaantumista enää tule. Mutta Herra haluaa koskettaa juuri sinua. Ja kiitos, että tästä polvesta tulee kävelykykyinen ja kivuton Jeesuksen nimessä. Ja jonkun ystävän kohdalla niin lapaluussa on kipua, niin kiitos, että sen kivunvalta murtuu ja tulee terveys. Ja sitten on vielä nivuuskipua, ja kiitos, että siihen myöskin tulee Jeesuksen kosketus ja terveys. Ja Herra, me siunaamme kansaasi Israelia, ja toivotamme rauhaa Jerusalemille. Ja samalla kun siunaamme omaisuuskansaa, niin saadaan siunata Suomen kansaa ja pyytää Jumalan todella tulia ja Jumalan herätyksien syttymistä tähän kansaan. Ja myöskin saadaan siunata Ugandan kansaa.
Herra, myöskin, että siellä syttyy sellaiset Jumalan tulet, jotka eivät tule vielä koskaan syttyneet. Ja kiitos niin, että saadaan todella julistaa, että Jeesus Kristus on henkilökohtainen Herra, mutta hän on myöskin kansakuntien Herra. Ja samoin, Herra, kosketa kärsivää seurakuntaa maailmanlaajuisesti ja auta heitä. He tarvitsevat taivaallista apua. Ja sitten Herran siunaus vielä. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, valistakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja parin laulun jälkeen niin alkaa rukouspalvelu ja Konie ja Medan ovat myöskin tässä rukouspalvelussa mukana. Ja kun Julia tulee tuohon niin kun valvojaksi, vahtimestariksi, niin jos on pitkämatkalaisia, niin voisi vaikka Julialle vähän hihkasta, niin pääsee, ei tarvitse niin pitkään odotella. Mutta nyt yhdessä lauletaan ja sen jälkeen sitten taas rukoillaan. Oh,
maan ja taivaan valtiaalle, uusi kieli siellä kerran soi. Uusi laulu kuninkaalle, maan ja taivaan valtiaalle, uusi kieli siellä kerran soi. Rakkaus on suuri. Uusi laulu kuninkaalle.